Helsingissä 23. heinäkuuta 2018 vain 47-vuotiaana kuoli pitkään sairauteen lauluja ja näyttelijä Hanna-Riikka Siitonen. Hän oli syntynyt Helsingissä marraskuussa 1970. Hän tuli tunnetuksi 1990-luvulla taikapeili duon toisena jäsenenä. Toinen oli Niina Tapio. Hän näytteli TV2 sarjassa Uusi päivä tämän kuvitteellisen virtauksen kaupungin ilmaisutaidon lukion pararehtori Lissu Kanervaa. Koulutukseltaan hän oli teatteritaiteen maisteri. Hän esiintyi teatterissa, musikaaleissa, televisiossa ja radiossa ja toimi myös Idols-ohjelman laulun opettajana. Hän aloitti piano- ja viulunsoiton jo 6-vuotiaana Itä-Helsingin musiikkiopistossa. Sitten hän kiinnostui myös tanssista ja teatterista ja opiskeli Kallion ilmaisutaidon lukiossa sekä Oulunkylän pop- ja jazz-konservatoriossa, josta valmistui laulunopettajaksi. Sen jälkeen hän vielä opiskeli Turun taiteen ja viestinnän oppilaitoksessa vuonna 1993. Hän pääsi teatterikorkeakouluun vuonna 1996 ja valmistui teatteritaiteen maisteriksi vuonna 1998. Hän perusti yhdessä ystävänsä Niina Tapion kanssa vuonna 1994 taikapeiliyhtyeen. Duo julkaisi yhteensä 3 albumia. Hänen vanhempansa ovat viihdetaiteilija Matti eli Freddy Siitonen, tunnettu Kivikasvot-yhtyeestä, ja Helsingin entinen ylipormestari ja kaupunginjohtaja Eeva-Riitta Siitonen. Hanna-Riikka Siitonen oli naimisissa näyttelijäohjaaja Janne Virtasen kanssa vuodesta 2003 lähtien. Heidän tyttärensä Vieno Virtanen syntyi vuonna 2006. Siitonen sairasti vuodesta 2000 lähtien kilpirauhassyöpää ja joutui sairautensa takia sitten vetäytymään tästä Uusi päivä -sarjasta joulukuussa 2017. Hän ehti tosiaan olla vuodesta 2010 lähtien mukana Uusi päivä -ohjelmassa. Ennen sitä hän oli näytellyt Leena Ruohosta Salatut elämät -sarjassa MTV3:lla 8 jakson verran vuonna 2005.